No niin. Moi. Niin me tehdään nyt mun blogiin se videopostaus. Ja tuossa on Emilia. Moi. Ja niin me ollaan, älä naura, niin me ollaan lähdössä nyt pulkkaratsastaa Jukalla. Ja niin. Tää on mun eka kerta. Ja Lauran eka kerta. Me ollaan nyt lähdössä tonne noin sinne. Ja sitten nuo... Mitä? Mitä on? Niin sitten Emppu ja Laura ottaa pulkan ja ne kiertää tuolta vähän lyhyempää reittiä ja mun pitää mennä ratsastaa vähän kauempaa. Tuli pieni kaatumisoperaatio ja... Niin. Todellakin. Täällä on vähän nää narut solmussa. Ei narut. Niin, nyt jatketaan tonne. Vittu. Äkäli. Din. Go Laura! Niin, me ollaan nyt just eroamassa tässä. Niin Laura oli ekaa kertaa, niin se ei kaatunut niinku... Me kaiuttiin matkalla 2 kertaa, mutta sitten kun Laura meni yksin, niin se ei kaatunut kertaakaan ja Emppu kaatui laukassa niin 3 kertaa. Ja Jukka meni... Fuck you. Ja Jukka meni ihan hyvin. Ja niin. Me tultiin just tänne tallille ja niin. Ja mitä mä sanon? Apua. No niin. Ja nyt me ollaan hoitamassa Jukkaa. Ja näin hienosti se antaa pusun. Joo. Oota, mä annan vielä toisen, kun toi oli huono. Sitä. Nyt me ollaan menossa tonne kohta, niin tonne juomaan kaakaota. Ja viemään Jukka ulos loimien kerran. Näin sepejä me ollaan.